No niin, siinä oli tiukkaa marksilaista analyysiä sulateltavaa. Ja sitä kun näitä asettamuksia äsken katsoo maailmalla, niin ymmärtää hiukkasen paremmin sitä. Domenico Losuto oli, hän on löysin kuukauttamalla Suomen ja Tuomokin liberalismin mustat kirjan kustannusosakyhtiö, tai YK-kustanto, en tiedä onko vapaat saatavilla, mutta tämmöinen ainakin löytyy. Suun kiitokset. Siinä on niin kosket rupes tulla kuitenkin tyyppää tekstiä, mutta mennään kuitenkin tässä kohtaa. Tässä nyt tietysti kysymyksiin nousee, mutta annetaan J.P. Väisäselle vielä puheenvuoro. Hän menee sitten tietääkseni tuo mielenkiintoisia uutisia. Meillä on nyt siis tunnin verran aikaa tässä vielä sitten, että toivottavasti jää sitten keskustelullekin riittävästä aika tilaa. Ja sittenhän se tietysti jatkuu tuolla käytävillä ja edelleen. Ole hyvä, J.P. Kiitos, en puhu koko tuntia. Aini ja Lauritsen kanssa olisi kiva jutella tästä. Ja nyt kun tutustuttiin, niin tästähän tämä jatkuu. Radikaali tarkoittaa jotain juuriltaan ja rakenteeltaan toisenlaista. Rauha tarkoittaa perusoikeuksia, ihmisoikeuksia, kansalaisoikeuksia ja itsemääräämisoikeutta, sitä suvereniteettia, koskemattomuutta ja tilaa, jossa kaikilla on mahdollisuus rakentaa tulevaisuutta erilaisten ihmisten, arvojen, rinnakkaistoimintaa ilman sortoa ja riistoa. Tämä kaikki kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta, eikä se totta olekaan. Totta on vain olemassa oleva ristiriita, hegemoninen taistelu ja aseellinen taistelu rauhasta ja ihmisen paikasta maapallolla. Työn ja pääoman ristiriita, sodan ja rauhan vastakkainasettelu, hyvän ja pahan, sinun ja minun. Kapitalismin sisälle leivottu uusien markkinoiden ja voittojen maksimointi kärjistyy tänään sodiksi, perusturvan puutteiksi, osattomuudeksi ja köyhyydeksi. Tämän päivän sodat ovat seurausta imperialismin valloituksista, erilaisten bisneksien markkina-ahneudesta ja politiikasta, jossa ihmisestä, työväenluokasta, kokonaisista kansoista on tehty talouden ja markkinoiden sorron kohteita. Ihan tavalliset ihmiset, työläiset ja köyhät joutuu kärjistyneen poliittisen tilanteen maksumiehiksi. Väitän, että samaan aikaan kun senttiäkään maksamatta tämä poliittinen eliitti ja kansaa huijaavat populistit vaihtaa hallituksia ja vaihtaa puolueita ihan niin kuin ne kameleontit värjäänsä. Rikkaat vaihtaa koteja sinne, missä on mukavinta, koska voivat. Ylikansalliset yritykset vaihtaa keskustelukumppanista riippuen kasvojaan ja kotimaita, koska tämä on pelin henki. Kodeistaan pakolaisuuteen karkotettujen osa on usein armotonta ja epäinhimillistä elämää hyväksikäytön, rikollisuuden ja vihan maisemassa, koska ei näytä olevan paljon vaihtoehtoja. Siksi onkin meidän solidaaristen, humanististen työväenliikkeen ja kaikkien kommunistien tehtävä esittää tämä ajankohtainen tilanne sillä tavalla, että valtarakenteet, poliittiset ja uskonnolliset, ja ne sorron rakenteet paljastuu. Ja sitten ne, jotka asettaa kansat toisiaan vastaan, että unelmia vastaan, että ne joutuu vastuuseen. Ja on meidän tehtävä toimia sillä tavalla, että työläiset saa voimaa tästä meidän esityksestä ja meidän ajattelusta ja visiosta toimia toisenlaisen politiikan ja paremman maailman puolesta. Ja parempaa tulevaisuutta ei kyllä saavuteta asettumalla uusiksi vallanpitäjiksi nykyrakenteisiin.
ei me tarvita uutta miljonääriä Sipilä tai Trumpin tilalle. Tarvitaan työväen vallankumouksia. Me tarvitaan laajamittaista keskustelua radikaalista yhteiskuntajärjestelmän muutoksesta ja rauhasta. Sellaisesta rauhasta, jota ei voi niin kuin popcornien tapaa nostaa kaupasta, jostain kaupan hyllystä. Me tarvitaan juuriltaan erilaista pankkien ylivallan poistavaa prosessia, uutta kansanpankkia, työllisyyttä ja osuuskuntatoimintaa tukemaan. Me tarvitaan tiedostavaa, väkivallatonta ja joukkovoimasta taistelua, osallistuvan demokratian, ympäristön suojelun ja feminismin logiikalla, sieltä alhaalta ylöspäin tapahtuvalla yhteiskunnan joukkorakennustyömaalla. Sellaista me tarvitaan. Valtiollinen väkivalta on puhunut viimeksi Kataloniassa. Espanjan poliisi pahoinpiteli Katalonian kansanäänestykseen osallistuneita. Kesällä valtiollinen väkivalta puhui Yhdysvaltain ja presidentti Donald Trumpin suulla. Trump uhkasi Venezuelaa sodalla. 25. syyskuuta, siis viime viikolla, Turkki, Iran, Irak ja Yhdysvallat asettuivat kurdikansan itsenäisyyttä vastaan. Asettivat kauppapakotteita ja itsenäisyyden tunnustamisen sijasta, puhuivat mahdollisesta etnisestä sodasta. Marokon armeija on jo vuodesta 1975 käyttänyt valtiollista väkivaltaa miehittämällä Länsi-Saharan. No, te tiedätte, että esimerkkejä voisi kertoa lisää. Kuuba, Palestiina, Kypros, Saamenmaa ja ILO 169. Sipilän hallituksen leikkauspolitiikka on valtiollista väkivaltaa. Ja sen aseet on sukua kansainvälisen suurpääoman aseille. Kotimainen köyhyys, kasvavat luokkaerot ja työttömyys antaa suomalaiset kasvot sorrolle. Suomessa aseista kieltäytyminen on rikos. Sipilän hallitus hakee tänään oikeutusta 2 yli 10 miljardin asehankinta-askeleelle. Suomen eduskunta tarvitsee kiireesti vahvistusta antimilitaristiselle ja uusia asehankintoja vastustavalle politiikalle, jolla Suomi pidetään irti sodista, sotaharjoituksista ja Natosta. Kun tämän vapaan markkinatalouden pelisäännöt kohtaa vastalogiikan, poistavat Sipilän rahoi, Marokon kuningas, Trump ja nämä sotamiehet varmistimen valtiollisen väkivallan liipasilta. Heti kun kansa tiedostaa oikeutensa, tilaa patriarkaalinen valtiollinen väkivaltakoneisto oikeistopropagandan paikalle. Samanaikaisesti, kun sosialismin aate kokoaa nykymenoon tyytymättömiä, tappaa Venezuelan uskatollinen fasistijoukko köyhiä, tummaihoisia ja chavistoja. Yhdysvaltojen tukemat äärioikeistolaiset ja ääriuskonnolliset joukot on vasemmistolaisten, sosialistien ja kommunistien kimpussa tänään Venezuelan kadulla. Venezuelan kommunistisen puolueen kansainvälisten asioiden hoitaja kertoo, että maassa on ollut alueellisesti katsottuna eräissä kohtaa maata sisällissodan kaltainen tilanne. Puolue pitää, siis siellä Venezuelan puolue pitää tässä vallitsevassa tilanteessa ensiksi turvata jäsenten turvallisuus ja seuraavaksi laatia strategia ääriolosuhteita varten. Kapitalismin ja fasismin mustan lipun kantajat käyttävät valtiollista väkivaltaa tietoisesti kansoja ja kansan nousuja vastaan. Kapitalismi propagoi tarkoituksella ja virheellisesti radikaalin juuriltaan toisenlaisen yhteiskunnan rakentamisen osallistuvan demokratian ja sosialismin väkivaltaprojektiksi. Mä oon niin Marxin kanssa samaa mieltä,
että porvarillinen valtio on välikappale sorretun luokan alistamiseksi ja kurissa pitämiseksi. Lähihistoria ja koko luokkataistelun pitkä kaari on todistaja, kohde ja silminnäkijä sille, miten kapitalistisessa yhteiskunnassa valtio suurpääoman ja porvariston käsissä on väkivallan väline työväenluokan alistamiseksi. No, sosialismiin siirtyminen tarkoittaa radikaalia muutosta nykymenoon ja porvariston hallitseman valtakoneen korvaamista toisenlaisella kokonaan työväenluokan ja sen kanssa muutosta toteuttavan rintaman ehdoilla. Ja sellaiseksi toiminnaksi, jossa on nykyisestä valtiosta ihan toisenlainen valtio käsillä. Työväenluokan ja radikaalisti muutosta haluavien, eli meidän, pitää olla rohkeita ja alkaa rohkeasti toimia konkreettisesti toisenlaisen politiikan puolesta. Mä sanoisin, että pitää alkaa vetää pasifistista kaarta militarismia vastaan, yli nykymenon, yli leikkauspolitiikan, yli militarismin, yli naisten ja vähemmistöjen alistamisen, kohti sitä sosialismia, kommunismia sekä kohti parempaa maailmaa ilman sotia ja armeijaa. No, on totta, että Lenin kirjoitti teoksessa Valtio ja vallankumous, että sorretun luokan vapautuminen on mahdotonta ilman väkivaltaista vallankumousta. Suuresti arvostamani marksilainen ajattelija, valtiotieteiden tohtori Seppo Ruotsalainen näkee sosialismiin siirtymisen ja tämän Leninin ajatuksen väkivallan välttämättömyydestä kyseistä lausetta laajempana kysymyksenä. Ruotsalaisen mukaan sana väkivaltainen on sikäli, ruotsalainen sanoo, suhteellinen, että väkivallan luonteessa on erilaisia asteita, vaiheita ja vivahteita, joiden ei tarvitse tarkoittaa aseellista yhteenottoa. Ruotsalaisen mukaan tilanteessa, jossa yhteiskunnan kahden pääluokan väliset suhteet kärjistyy äärimmilleen, prosessi on yleensä aina selvästi muuta kuin rauhanomainen. Tuohon vaiheeseen liittyy laajoja mielenosoituksia, lakkoja, yhteydenottoja vastakkaisten ryhmien kesken ja niin edelleen. No, viime ajat kesästä tähän päivään kertoo tämän todeksi. Porvaristo pyrkii esittämään luokkataistelumme laittomana. Ja tietysti kaikin tavoin estävän meidän tavoitteet. No, kaikki AY-liikkeen toverit tällä paikalla voi kyllä vahvistaa, että työväenliikkeellä ei ole tarvetta kärjistää yhteiskunnallista vastakkainasettelua kohti väkivaltaa. Ei mitään tarvetta. Työväenliike vaatii taloudellisia, sosiaalisia ja poliittisia parannuksia työväenluokan asemaan. Kampanjoimme työn jakamisen ja perusturvan puolesta siitä, että työstä pitää saada oikeaa palkkaa ja että sillä työllä pitää voida tulla toimeen. Kansainvälinen solidaarisuus on meidän ydintoimintaa, eikä me suostuta porvarien sotiin toisia työläisiä vastaan. Tämä on meille selvää. On selvää, että työväenliike taistelussaan törmää sekä porvarillisiin lakeihin ja kapitalismin lainalaisuuksiin, militarismiin ja juurikin joukkotoiminnalla toimimme niitä vastaan. Ja me muutetaan näitä määreitä ja me muutetaan maailmaa. Hyvät toverit ja ystävät, työ ja pääoman ristiriitaa ei ratkaista aseilla. Kapitalistisen yhteiskuntajärjestelmän pääristiriita on työn alistaminen pääoman pallolle. Ja tässä taistelussa pärjätään vain, kun työläinen tiedostaa paikkansa yhteisessä joukkotaistelussa. Tässä taistelussa ei riitä pelkkä kysymys siitä, missä määrin pääoman edustava luokka sallii työväenliikkeen etenemisen. Vaan kyllä se paljon riippuu meistä työläisistä, meidän omasta tietoisuudesta ja siitä, minkälaisen paikan me tässä työväen vapauden vallankumouksessa tai vapaustaistelussa otetaan. No, lopuksi, hyvät kuulijat, osallistuin pari viikkoa sitten Venezuelassa kansainväliseen solidaarisuustapaamiseen Caracasissa. Tilaisuudessa oli reilut 200 edustajaa tai osallistujaa yli 60 maasta.
Venezuelan sosialistihallitus järjesti tämän tilaisuuden, koska Yhdysvallat uhkasi sodalla. Yhdysvaltain presidentti Donald Trump uhkasi sotilaallisella interventiolla Venezuelaa, koska Venezuelassa oli heinäkuussa järjestetty vaalit, jolla syrjäytettiin istuva hallitus. Kyllä. ANC-edustuston vaalit Venezuelassa järjestettiin kuitenkin voimassa olevan perustuslain mukaisesti. Ja oppositio siellä omasta tahdostaan boikotoi vaaleja. Tässä Caracasin solidaarisuustapahtumassa, ihan niin kuin kunnon kommunistit, niin me kyllätettiin 10 eri ryhmässä 5 päivän ajan julkilausuma tilanteesta ja tietysti toimintasuunnitelma seuraavaksi puoleksi vuodeksi. Nimesimme tämän prosessin Caracasin julkilausumaksi, Caracas Proclama. Viime viikolla vetosin Euroopan vasemmiston hallituksessa siellä kokouksessa, että Euroopan vasemmiston lukuisat työryhmät ottaisi ja konkretisoisivat tämän Caracasin julistuksen ideaa kansojen itsemääräämisoikeudesta, siitä suvereniteetista, kapitalismin vastaisesta toiminnasta ja vapaustaistelusta siellä Euroopan vasemmiston erilaisissa ryhmissä ja työssä. No, hyvät ihmiset, kuvitelkaapa hetken, että olisitte vaikka jonkun valtionjohtajia. Yhdysvallat uhkaisi sitten sitä teidän maata sodalla. Sä kokoaisit sitten sitä varten kansainvälisen solidaarisuustapahtuman, kirjoittaisit rauhan, suvereniteetin ja osallistuvan demokratian vaatimukset, kutsuisit kaikki maailman rauhaa rakastavat ihmiset, joukkoliikkeet ja puolueet yhteistoimintaan. No mitä konkreettista tekisit sitten vielä lisäksi, sinä, joka olet tämän valtionjohtaja? No Venezuelassa presidentti Nicolás Maduro puhuu Caracasissa sodan uhan alla tiedostavasta työläisestä, ihmisestä. Ja Maduro sanoi, että sota imperialismia vastaan voidaan voittaa vain vahvistamalla työväenluokan tietoisuutta sen oikeuksista. Presidentti Maduro osallistui Caracasin solidaarisuustyöhön, kun on kommunisti, kun on, ja sosialisti itse asiassa. Ja omalta osaltaan presidentti ehdotti, että koska Yhdysvallat uhkaa Venezuelaa nyt sodalla, on syytä perustaa kirjasto. No niin, lopetit sen. Okei, Jipero, se oli sun loppulause, eikö? Se oli siinä. Joo, se oli todella upea loppulause. Pro-kirjasto. Kyllä, ehdottomasti.